Nei, mulla oli sekunti healing patia, niin vittu. Ush! Nei, älä aiheuta nyt tätä debuffia! Nei. No niin, kuolihan mä. Ah, nyt tuli HP parveli. Nyt tuli HP parveli. B-buffeille ja aktivoi pois. Tällainen minipallo. Tää on yks toinen pluspuoli, ku nää näitten orbit, mitkä jää, niin ne tulee olemaan paljon paremmin levitetty, kun tää areena on isompi. Oo, adrenaliini. Yes. Let's go, damage boosto! Oh, sä oot nopee vertikaalisessa momentissa. Ketkä me pikku slimeissa on osut mulla? Keimalla tulee sinne päin. Punainen alkaa olla, punainen on aivan pannut. Jos se teleporttaa suoraan mun sisään. Onks punainen täysin kuollut? Tais ollut, jee. Okei, okay, se tarkoittaa paljon vähemmän projektaileja. Masentavaa. Ei mitään. Jäänyt sinne seurasi mua vai? Ei vaan kun mä annoin niitten seurata sua, että mä olisin saanut itselläni adrenaliinimittari ja mä annoin perustolla tän slimin osuun muuhun. Ei sää mä. Aaaa! Mä oon sekuntiin päässä, että mä sain hiilipotin. Okei. Okay. Tänään mini-man. Jee. Yeah. Aina vaikea asua. Paljon helpompi kyllä väistellä, kun se on aina. Tää on actually helppo nyt. No mikä vittu 90 asteen käännös? Oh, nyt se alkaa tekee actually jotain aggressiivista. Oh. Se saa special moveseja ja fuck. Oh no. Fuck, mä siihen on vaikea osua kyllä oikeesti. Koska on pestä sitä. Niin. Tuntuu, että on pestä ei tarpeeksi. Mä itse vaan toivon, että mun pilvet osuu siihen. Okei, mennään vasemmalle päin. Täällä ei oo palloja. Mulla on tuota efekti. No. Nice. Pysyt pilvissä. Ooh,
Tää oli actually haastava bossi. Yo DJ, put a nitty back to the record, baby.